1. helmikuuta 1992 ajettiin A-junioreiden SM-rallisarjan toinen osakilpailu, Somero Ralli. Kilpailun kokonaispituus oli noin 200 kilometriä, joka sisälsi 8 erikoiskoetta. Kilpailuun ilmoittautui 176 A-junioriparia, jota täydensivät B-juniorit, joten kisan starttasi lähes 200 autokuntaa. Tämän nauhan kuvaukset aloitimme kilpailun ensimmäiseltä erikoiskokeelta, jossa meillä oli 2 kameraa peräkkäin. Ja sieltä tuli numerolla 1 Jari Jalonen, joka pelotteli kartturia Ari Lehtimäkiä, ja valitettavasti tämän ulosajon seurauksena pojat joutuivat keskeyttämään. Numerolla 2 on kilpailussa mukana Henri Hollo, kartanlukijana Laaksonen Jani, ja he ovat Elektran ilmoittamana. Alla pojilla on Nissan Sunny GTI. Pojathan voittivat, kun kaikki muistavat Anilankosken avauskilpailun. Tähän kilpailuun lähdettiin voitto mielessä, mutta tällä nauhalla myöhemmin näette, minkä takia voittoa ei tällä kertaa herunut. Numerolla 3 Simo Päivärinta, Jarkko Kanasua ja pojat taivaltavat tällä tutulla Lancia Delta HF Integralellaan. Pojat ajoivat Anilankoskella luokkansa toiseksi ja tähän kilpailuun lähdettiin hakemaan luokkavoittoa. Erittäin vauhdikkaasti siinä paiskoo Mitsubishia numerolla 4, kuljettajana Marko Rämänen, kartturina Jari Jyrkiäinen. Ja tämä auto kiertää todella paljon tänä vuonna, sillä tämä samaisella autolla Markon isoveli Harri Rämänen ajaa yleisen puolella N-ryhmän SM-sarjaa. Numerolla 5 Jouni Hatonen, Kalevi Niemi, Kotkan Kaaraklinikan ilmoittamana. Todettakoon, että pojat ajoivat vielä viime vuonna B-junioreiden F-kappia. Ja näillä junioreilla tuntuu näitä Lancia Integraleja riittämässä. Tässä samanlaisella autolla on matkassa Juha-Matti Toivanen, kartanlukijana Jouko Kokkala, ja pojat tulevat Turun urheiluautoilijoista. Todellisen kisatiimin eli Opo Racing-tiimin ilmoittamana numerolla 8 Jan Laaksonen, Jukka Laaksonen, Vantaan urheiluautoilijoista. Pojilla tähän kisan tavoitteena oli yleiskilpailun 3 joukkoon. Tässä numerolla 9 kaasuttaa Harri Steiner ja kartanlukijana Rauno Korpi, eli siis rengaskauppis lätkämies samassa autossa. Ja autona pojilla Mitsubishi Galant VR4. Jo tutuksi käynyttä Lancia-karttia edustaa tämäkin kuljettajapari, eli numerolla 11 ajava Jari Ikonen, Jorma Pennanen. Ja pojat olivat tähän kisaan lähteneet Mikkelistä asti. Hieman vaihtelua autokantaan, ja tässä Sauli Väisänen yhdessä Ismo Väisen kanssa kuljettavat Toyota Celica GT4. Pojat ovat Autoliitto... Jo useassa kilpailussa tänä vuonna onnennumeroksi muodostuneella 13 lähtivät matkaan Jari Koivula, Matti Alanko. Näiden ralliautoilun muottiviljelysten seurauksena tämä auto on hieman vanhentunut, mutta ei missään mielessä huono. Pojilla alla Mazda 3234 VD ja kuljettajana Antero Puistola, kartturina Helena Kuusinen, eli hieman kauniimman sukupuolen edustajiakin kilpailussa on mukana. Numerolla 15 Tuon Wernström, Marko Jämseen. Ja pojilla alla on taas edelleen luotettavaksi havaittu Lancia. Tästä hommassa on tulosta yhtä Matsanen Lancia vuodottelua, sillä nyt on vuorossa Matsa 3234 VD ja kuljettajana Ari Kemppainen, Pekka Keskitalo, Lakeuksen urheiluautoilijoista. Numerolla 17 Latua Racing-tiimin ilmoittamana Olli Harkki ja Antti Virjula. Pojat olivat pitkään Anialankosken osakilpailussa toisena ennen suistumistaan viimeisellä erikoiskokeella. Varsin harmittava tapaus, sillä Olli tosiaan meni lujaa ja nyt tällä kertaa oli tavoitteena vain SM-pisteet. Tässä numerolla 18 tulee taksi Audin mallisella pelillään
Timo Kaasila, Jouko Ikonen ja tosiaan pojalla on alla Audi 200 Quattro. Auton numero 19 eli Jarmo Laakson ja Leo Pimiän myötä siirrymme luokkaan A4. Numerolla 20 on matkassa Ari Himanen, Kai Lindström ja pojat kaasutuivat viime vuonna vielä B-junioreissa ja silloin oli alla eskortti. Tässä A4-luokassa Toyota Starlet 1300 on erittäin suosittu menopeli. Numerolla 21 Länsi-Uudenmaan Auto Oyn ilmoittamana autokauppiaat Jouko Makkonen ja Keijo Kaasalainen. Ja edelleen pysymme Starlet-kannassa, sillä tässä tulee numerolla 23 Antti Nikkilä, Eero Koivula, Lahden ja Vääksyn urheiluautoilijoista ja alla, niin kuin mainitsin, Toyota Starlet 1300. Huoltamo T. Lantta Oyn ilmoittamana Tomi Lantta, Minna Näkkilä, Toyota Starlet 1300 ja he edustavat Mikkelin urheiluautoilijoita. Ja Starletteja riittää. Tässä Varkauden urheiluautoilijoista Pekka Viitikainen ja Kalle Tolvanen ja niin ikään Starletilla. Hiukan vaihtelua autokantaan eli erittäin vauhdikkaasti Petri Niemelä, Tomi Niemelä ja Skoda Favorit 136L. Ja takaisin Starlettien pariin. Heavyweight Racing on toiminut ilmoittajana, kun matkassa ovat Marko Salenius, Peter Mansner. Ja pojat tulevat Helsingin urheiluautoilijoista. Numeron 29 eli Jouko Huillan ja Kirsi Kososen on ilmoittanut kilpailun kolarityöt Hannu Niemi Oy. Ja parivaljakko on liikkeellä Skoda 130. Numerolla 30 on matkassa Martti A. Antinkoski ja Jari Raunio. Pojat edustavat Tapion urheiluautoilijoita. Ja alla on hieman harvinaisemmin menopeli, sillä Suzuki Swift 1300 on ajokkina. Numeron 31 Paavo Saarisen ja Jarmo Ojalan on tähän kilpailuun ilmoittanut Ralliteam Pori. Ajokkinaan Skoda 130L. Vesku Tim Hyrylästä on ilmoittanut tähän kilpailun numeron 32, eli Tapio Rintarahkon ja Hannu Saareen. Alla pojilla on Vauxhall Nova Swing. Numerolla 33 ovat kisaan startanneet Marko Salminen ja Jari Mustonen. Allaan pojilla on Toyota Starlet 1300. Numerolla 34 on matkassa Jukka Oksanen, Kaimajanen, Lammin urheiluautoilijoista. Pojilla on alla Starlet 1300 ja nämä kaverukset voittivat B-juniorin yleiskilpailun vuoden alussa ajetussa Riihimäki-rallissa. Numeron 35 ovat lähtöluettelon laadinnassa saaneet parivaljakko Timo Ristolainen, Harri Litmanen. Ja tässä numerolla 36 huimistelee Jukka Pooka, Vesa Pooka ja näin se vaan Daihatsu Sarade G10 kaatuu kameramme eteen. Pojat tulevat muuten Parasojen moottoriurheilijoista.
Ja kuten kuvasta näkyy, tässä paikassa ei niin sanottuja ammattikatsoja paljon paikalla, sillä nostohommat tuntuvat kestävän aivan liian pitkään. Ja tässäkään kaadossa ei autoon suuria aineellisia vahinkoja tullut, mutta valitettavasti tämä nostoporukka on erittäin hidasta ja poikien kilpailu on jo erikoiskoe ykkösellä pelattu. Ilman ongelmia ohittaa tämän kohdan numerolla 37 ajavat Heikki Vehmas, Harri Ekholm. Ja tässä numerolla 36 Jukka Boga vihdoinkin pääsee jatkamaan matkaa ja aikaa tässä paikassa suli liki 1,5 minuuttia. Numerolla 38 sieltä kuljettaa Lada Samaraa. Finnish Motorsays Oyn ilmoittamana Kare Asp, Matti Salonen Lopen urheiluautoilijoista. Ja numerolla 37 Heikki Vehmaksella on hienoista jäsenten välistä Karen kanssa, sillä normaalisti nämä pojat istuvat samassa autossa. Numerolla 39 Tapio Hotokka, Tommi Aho, Vihdin urheiluautoilijoista ja allaan pojilla Subaru Justy 4WD 1.2. Tahi Racing Team on ilmoittanut numerolla 40 liikkuvat Ilpo Rinnettiin ja Petri Karjalaisen. Ilpo edustaa Hausjärven urheiluautoilta, kun Petri taas on Lopen urheiluautoilijoista. Alla pojilla Opel Kadett 1.3. Kuvan kaunilla Peugeot 205 GT:llä tulee sinne numero 44 Pekka Lounio Petri Juliin Tapiolan urheiluautoilijoista. Numerolla 45 Tarmo Kouhia, Urpo Jolkkonen. Pojilla ajokkina Talbot Sambi. Oy Veho Espoo AB ilmoittavan tulevat tässä Kimmo Lindeen, Petri Toivonen, pojat edustavat Tapiolan urheiluautoilijoita. Ajokkina pojilla on Toyota Corolla 1600 GT, joka on tässä luokassa varsin nopea menopeli. Numero 47 ovat saaneet lähtönumerokseen Ilkka Kilpimaa, Susanna Saarnisto. Heidät on kilpailun ilmoittanut TJ Motorsport ja allaan Toyota Corolla 1600 GT. Numerolla 48 on matkassa Lahden sähkösinkitys Oyn ilmoittamana Heikki Laine, Harri Serttilä ja he tulevat Lahden urheiluautoilijoista. Pojilla on alla VV Golf 17 GTI. Samanlaisella autolla ovat liikkeellä numerolla 49 Timo Takala, Petri Kaunonen. Ja nyt siinä pojat kyllä tämän kisan ehkä menettivät tähän, sillä aikaa tässä lumitöissä taas kuluu. Ja kuten edellisessä paikassakaan, niin ei tässäkään paikassa nostoporukka liian innokasta ole. Kaikesta huolimatta, vaikka auto onkin etuvetoinen, niin tärkeintä olisi saada perätielle, jolloin tämä nostohomma olisi huomattavasti helpompaa, mutta käyhän se näinkin.
Numerolla 50 ovat matkassa Kimmo Vainio ja Tuomas Mustakallio. Pojat edustavat Nurmijärven urheiluautoilijoita ja ajokkina pojilla on Talbot Sumpem TI-16. Numerolla 52 ovat liikkeelle Juha Ylöstalo ja Ossi Oikarinen. Pojat edustavat Poppo-tiimiä ja allaan heillä on VV17 Golf GTI. Tämän kuvan myötä me vaihdamme luokkaa, pysymme kyllä edelleen A-ryhmässä, mutta nyt on kyseessä A-ryhmän luokka 6. Ja tässä Askoraa lennättää Hannu Korhonen, Raimo Rantanen ja pojat voittivat luokkansa Anilankosken Junnu SM-avauksessa. Numerolla 54 VH-tiimin ilmoittamana ovat liikkeellä Vesa Harjunen, Ari Noronen. Ja alla on edelleen Opel Ascona 2000 ja pojat edustavat Laukaa moottorimiehiä. Ja edelleen Askonaa kehii. Numerolla 55 on matkassa Juha Huovinen, Juhani Pelkonen ja tähän kilpailun pojat ovat matkaneet Oulusta saakka. Numerolla 56 ovat liikkeellä Mikko Markus Salo ja Mikko Tuominen. Vääksön urheiluauto. Ajokkina on Opel Ascona 2-tonninen. Numerolla 57 on liikkeellä Eero Kukkonen, Jari Rusanen Nilsian urheiluautoilijoista. Ja alla Askona. Mutta katsokaa mitä Eero tekee. Hieman ylikovaa tähän kurvaan. Ja siellä kiusataan kameramiestämme oikein olan takaa, sillä kaveri kyllä odotti auton kulkevan aivan toiseen suuntaan. Yleensä tultua on kova kiire Eeron nostotalkoisiin, mutta tarvitseeko Eeron nostoapua? Eipä tarvitse. Siitä vaan jatkamaan ja Eerolla on ajokkina, kuten kuvasta näkyy, Opel Ascona 2-tonninen, joka on luokan suosikkiautoja. Ilman edellä nähtyjä kuvioita tämän paikan ohitti Sauli Tuomaala, Jukka Turulin ja heillä numeronaan 58 ja alla Opel Ascona 2-tonninen. Alajärven Ovilinja Oy on ilmoittanut seuraavan parin, eli Ari Hautalan, Kari Kivimäen, ja heillä on alla Opel Ascona 2000. Ja numerona pojilla on siis 59. Ja vaihtelua kalustoon, eli Opel Mantalla on tällä hetkellä liikkeellä numerolla 60 Arto Juolahti, Harri Uotila. Numerolla 61 tähän kilpailuun starttasi Sakari Jokinen, Martti Majala, ja heillä on ilmoittajana Uuraisten sähkötyö KY, ja alla Opel Manta 2000E ja Uuraisten urheiluautoilijat. Numeron 62 on kilpailun ilmoittanut HV Motorsport, ja parivaljakkona tässä autossa ovat Harri Valtonen ja Aarne Paavola. Ja Askonaa tuntuu näissä kisoissa riittävän. Tässä numerolla 65 kaasuttelee Pertti Kiviniemi, Juha Kivimäki. Ja pojilla on alla Opel Ascona, kuten mainitsin. Numerolla 66 taittavat parivaljakko Martti Virolainen, Steven Rautelin, Tapiolan urheiluautoilijoista. Ja allaan Opel Manta 2-litrainen. Numero 67 on liimattu tämän Asconan kylkeen ja sitä kuljettaa Jarkko Latvakurikka ja kartaa lukee Teuvo Kujanpää. Numerolla 69 Arpre on ilmoittamana Juha-Pekka Arpre, Juha Heino Nurmijärven urheiluautoilijoista. Todettakoon, että pojat voittivat viime vuonna Vantaa-rallin B-junioreiden yleiskilpailun. Tasan 70 on numeroksen saanut Kari Nyylyt, Kimmo Nyylyt ja pojilla on seuraavana Rufakki, joka on Länsi-Rannikolta.
ja alla pojilla Opel Ascona 2000. ...71 parivaljakko Jarno Laaksonen, Jari Puhakka, Opo Racing-tiimin ilmoittamana ja alla on Opel Ascona 2-tonninen. Pojat edustavat Tapiolan urheiluautoilijoita. Numero 72 on Jukka Aho, Jouni Kaaretkoski ja he tulevat aina Torniosta asti tähän kilpailuun. Alla Opel Ascona 2-tonninen. Näin vaihtuu luokka A7 ja luokka johdossa Mika Harjapää, Olli Vuori, Audi Coupé Quattrollaan. Pojat edustavat Tikkurin urheiluautoilijoita ja Olli Vuori Helsingin urheiluautoilijoita. Pojat voittivat luokkansa Anilan koskella. Santa Claus Rally-tiimin ilmoittamana tulee tässä Sulberin tallin vanhalla 80 Quattrolla Hans Löfgren ja Rauno Siekkinen. Ja pojat tulevat mitä ilmeisemmin Rovaniemeltä päin. Samanlaisilla autoilla Janne Mäkilä, Lassi Harala, numerolla 75 ja ollaan 80 Quattro. DKV Racing on ilmoittanut tähän kilpailuun Timo Vileniuksen, Eero Sallisen ja Autoliitto Kärkölän poikien seurana. Ja pojat ovat matkassa Audi Coupé Quattrolla. Tämä auto on erittäin tyylikäs, siinä on kaikki aina kattoluukkua myöten. Ja Möhkö Quattrolla liikkeellä Simo Luttunen, Minna Hyvönen, Maantiekiitäjät Oyn ilmoittamana. Pojat ajavat kilpaa ja tytöt kanssa numerolla 77. Numerolla 78 Pyhtään Autopurkaamo Oyn ilmoittamana Petri Kummäki, Seppo Huopainen. Ja pojilla on alla Audi 80 Quattro. Numerolla 79 Markku Alasuutari ja Timo J. Loponen Audi 80 Quattrollaan Rovaniemen urheiluautoilijoista. Numerolla 80 Finpower-tiimin ilmoittamana tulee tässä Jukka Lilpakka, Esa Vistinmäki ja pojilla on alla Lancia Delta Integrale. Auto on samainen, jolla Jukan velipoika kilpaili muutama vuosi takaperin juniorin SM-sarjassa. Auto Rent Oy on päästänyt kilpailuun numerolla 81 ajavat Esa Ojasen ja Olli Untolahden. Autona on Audi Coupé Quattro. Numerolla 82 on ilmoittajana toiminut Shell Rajatorppa ja autoa kuljettaa Toni Linkvist ja karttaa lukee Tomi Tuominen, joka on Maanauto Oyn Timo Tuomisen poika. Ja pojat edustavat Vantaan urheiluautoilijoita. Numerolla 84 Lassi Firkkonen, Mika Aulio, Mazda 323 4 VD:llään. Ja pojat edustavat Turun ja Mynämään urheiluautoilijoita. Numerolla 85 on liikkeellä Kari Issakainen, Juhani Sillanpää ja Mäntsälän urheiluautoilijat ovat poikien seura ja alla Audi Coupé Quattro. Ja näin vaihtuu luokka ja siellä tuli Anilankoskella luokkavoiton ajanut numerolla 86 Toyota Racing Finlandin ilmoittamana Pasi Haagström, Tero Gardemeister. He edustavat Tapiolan urheiluautoilijoita. Pasihan muistetaan kolminkertaisena motocrossin Suomen mestarina. Numerolla 87 siinä kurvaa Juha Miettinen, Jukka Paananen. Nämä kaverukset olivat luokkakkosia Anilankosken SM-avauksessa. Ja alla niin ikään Toyota Corolla 1600 GT. Ja ryhmä N on kyseessä.
Numerolla 88 Hyvinkään urheiluautoilijoita edustava parivaljakko Petri Pyy, Harri Halme. Ja edelleen luokkansa kärkiautoilla ajava eli Toyota Corolla 1600 GT, luokka N1. Hieman vaihtelua tähän Toyota-pitoiseen luokkaan tuo tämä harvinaisuus, eli Alfa Romeo 33 4x4. Ja sitä kuljettaa Jari Kolkka, Petri Virtanen, he tulevat Heinolan urheiluautoilijoista. Ja numerona pojilla on 89. Numerolla 90 Timo Jansson, Rainer Rönnberg, Kirkkonummen urheiluautoilijoista, Toyota Corolla 1600 GT. Ja Toyota on kilpailussa kuin eskortteja ennen konsana. Tässä numerolla 91 tulee Markku Koivu, Harri Kippilä. Ja alla, niin kuin mainitsin, Toyota Corolla 1600 GT. Toyota on tämän luokan valta-auto. Ja sieltä pujahtaa tulla numerolla 92 Matti Rämö, Timo Rämö, Toyota Corollallaan. Matti edustaa Tapiolan urheiluautoilijoita ja Timo Forssan seudun urheiluautoilijoita. Numerolla 94 on matkassa Jorma Revonkorpi, Jarmo Kautiainen ja he edustavat Jyväskylän urheiluautoilijoita. Alla pojilla on luokan valta-auto Toyota Corolla 1600. Kim Niemi, Jukka Kiljanen ovat saaneet numerokseen 96 ja he edustavat Rally Drivers-tiimiä Keravalta. Alla on Toyota Corolla 1600 GT. Numerolla 97 on matkassa pari Marko Toivonen, Launo Heinonen ja he edustavat Helsingin urheiluautoilijoita. Ja alla niin ikään Toyota Corolla 1600 GT. Ja Toyotoja riittää, sillä numerolla 98 Eero Kiljain ja Pentti Vainio ovat hankkineet ajatukseen myös Toyota. Ja tässä tulee Toyota numerolla 99, sitä kuljettaa Silvo Viitanen, Aapo Hytti ja he edustavat Nurmijärven urheiluautoilijoita. Ja kuten kuvasta näkyy, Toyota on hieman vieraanemmissa kilvissä ja ne ovat naapurimaamme Ivyn puolelta. Numerolla 101 Jari Vähämiko, Petri Soranko, Mynämäen urheiluautoilijoista ja edelleen ajokkina Toyota Corolla 1600 GT. Ja ei meinaa Toyota tästä kilpailusta loppua, sillä nyt tulee numerolla 102 Pekka Ahonen, Kari Mettälä ja heillä on ajokkina niin ikään Toyota Corolla 1600. Numerolla 105 Jolly Good Fellows-tiimin ilmoittamana Heikki Lindholm, Juha Suonsivu. Ja autoa viitsi edes mainita. Sehän on Toyota Corolla 1600 GT. No sinä viitsit mainita. Ja numero 107 on tämän auton kyljessä ja se tarkoittaa sitä, että kuskina toimii Jari Tammisto ja kartalukijan tehtäviä hoitaa Jorma Mikkilä. Laihien urheiluautoilijoista se on poikien seura. Numerolla 109 Eero Tuovinen, Eino Korkalainen ajoittivat F9-luokan ja nyt päästiin sitten näihin eskortteihin eli Ford Escort 1600. Ja jos oli NM pikkuluokassa Toyotaa riittävästi, niin tuntuu täällä eskorttia riittävän, sillä tässä numerolla 110 Jukka Lehtinen, Ari Pellinen, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoista. Ja alla siis Ford Escort 1600. Numerolla 111 ajavat Jukka Koponen, Jukka Iivanainen Leppävirran urheiluautoilijoista.
Minusta tuntuu, Jorma, että tämä Leppävirta RT tarkoittaa Leppävirran rallitiimiä. Taidat olla oikeassa ja autona on kuitenkin VV Golf 17 GTI. Numerosta 12, Toyota Starlet 1300 tulee Jukka Isojärvi, Olli Laukkarinen. Ja pojilla alla siis Toni 300 Starletti. Ja 113 numerolla 1600 eskortillaan Vesa Salmi, Jukka Rosenlund. Järjestävän seuran eli Someron urheiluautoilijoiden edustamaan tulee tässä Kari Sirro, Jari Jokinen, alla Ford Escort 1600. ...117 eli parivaljakko Arto Tuomo ja Pentti Kivinen Keuruun urheiluautoilijoista. Tämän avankärin kyljessä on numero 118 ja sitä kuljettaa Petri Rantanen, Markku Akkainen ja seuranna pojilla Riihimäen urheiluautoilijat. ...119 eli Jyrki Leino, Jarmo Leino Lohjalta. Ajokkinaan Ford Escort 1600. Numero 120 tulee sieltä varsin hulppeesti Arto Pappila, Jari Auvinen ja pojilla alla Ford Escort 1600. Lada VFTS:n ovat valinneet ajokseen Reijo Vuohela ja Veli-Matti Vuohela Lammin urheiluautoista ja Formula Ford-seurasta. Ja tämmöisen hieman laveamman ajolinjan on tähän kurviin valinnut numero 124 Markku Tuominen, Veli-Matti Mikkonen ja pojilla on seurana Mynämäen urheiluautoilijat. Ja näin tuntuu taas tämä oikea nostoherkkä yleisömme pitävän näistä hommista. Siinä vaan käsillä annetaan merkkejä, että jos poika osaisi pois metsästä. Taitaa auto mennä väärään suuntaan. No kyllä sieltä joku ura sentään tänne tielle löytyy ja näin päästään taas jatkamaan. Aikaa tuhrautui noin puolisen minuuttia. Numerolla 125 Toyota Starlet ajokkinaan Veijo Korva, Ari Kankaala. Ja tuntuu tämä numero Markku Tuomisen ajolinja kiinnostavan näitäkin kavereita, sillä tässä numerolla 126 Markku Jääskeläinen, Kari Jääskeläinen ja alla pojilla hieman harvinaisen pelisillä VV 1302 S. Hyvin tuntuu kupla puhuvan. Ja sieltä pamahti Escort 1600 Asko Eronen, Päivi Tanskanen Vantaan urheiluautoilijoista. Lappeenranta rallitiimin ilmoittamana tulevat tässä Vesa Sinkko, Harri Matamäki ja heidän myötään me siirrymme seuraavaan kuvauspaikkaamme, mikä on tämän erikoiskokeen maalissa, joka jää tänään viimeiseksi varsinaiseksi kuljettajaesittelypaikaksi ja sen aikana ensiksi kertaamme kilpailun tulokset ja sitten hiljenemme ja katselemme teidän ajosuorituksenne. Ole hyvä, Jorma. Kiitos, Marko.
Tämäkin junioreiden SM-osakilpailu keräsi reitin varrelle varsin kiitettävästi katsojia. Tämä kuvauspaikkamme on siis erikoiskoe 1 lopusta, ja nyt tuloksia. Yleiskilpailun voittaja Vesa Harjunen, Ari Noronen, Ooppe Laskoona, aika 57.31. Toinen Juha Huovinen, Juhani Pelkonen, edelleen Ooppe Laskoona, 57.51, eli he hävisivät voittajalle 20 sekuntia. Kolmas Mika Harjapää, Olli Vuori, Audi Coupé Quattro, 57.13, 42 sekuntia voittajaan. Neljänneksi ajoivat Arto Juolahti, Harri Uotila, Opel Mantallaan, aika 58.14, eli 43 sekuntia voittajaan ja vain sekunti kolmanteen sijaan. Viides Simo Päivärinta, Jarkko Kanasua, Lancia Delta HF Integrale, aika 58.43, minuutti 12 sekuntia voittajaan. Kuudenneksi ajoivat Sakari Jokinen, Martti Majala, Opel Mantallaan, kokonaisajaksen saivat 58.46, minuutti 15 sekuntia voittajaan. Seitsemänneksi Kim Niemi, Jukka Kiljanen, Toyota Corolla 1600 GT, kokonaisajakka 58.50, minuutti 19 sekuntia kärjestä. Kahdeksas Ari Himanen, Kai Lindström, Toyota Starlet 1300, kokonaisaika 58.52 ja minuutti 21 sekuntia voittajasta. Yhdeksänneksi ajoivat Ilkka Kilpimaa, Susanna Saarnisto, Toyota Corolla 1600 GT:llä, kokonaisaika 59.05, eli minuutti 34 sekuntia voittajaa. Ja kymmeneksi Hannu Korhonen, Raimo Rantanen, Opel Laskoonallaan, kokonaisajaksi saivat 59.07, eli minuutti 36 sekuntia kärkiautosta. Ja nyt luokkatuloksiin. Luokka 1. Voittaja Kim Niemi, Jukka Kiljanen, 58.50. Heille 17 sekuntia hävisi Petri Pyy, Harri Halme, ja kolmanneksi tässä luokassa ajoi Pasi Haagström, Tero Gardemeister, ja he hävisivät voittajalle minuutti 26 sekuntia. Luokkaan 2 starttasi 1 auto, ja kuten näimme tässä nauhalla, Jari Alonen, Ari Lehtimäki joutuivat keskeyttämään jo erikoiskokeilla numero 1. Luokka 3. Voittajaksi ajoivat Simo Päivärinta, Jarkko Kanasuap, kokonaisaika 58.43. Heille 44 sekuntia hävisivät parivaljakko Olli Harkki, Antti Virjula, ja kolmanneksi tässä luokassa kaasutteli Timo Kaasila, Jouko Ikonen, ja he hävisivät voittajalle 2 minuuttia 2 sekuntia. Luokan 4 voittoon ajoi Ari Himanen, Kai Lindström, ja he saivat kokonaisajakseen 58.52. Ja sitten olikin tasainen parivaljakko, eli Tomi Lantta, Minna Näkkilä ja Jouko Makkonen, Keijo Kaasalainen hävisivät molemmat voittajalle 59 sekuntia, mutta Tomi Lantta ajoi ensimmäisellä erikoiskokeilla nopeimman ajan, joten hän saalisti luokassa toiseksi korkeimmat pisteet. Eli luokka 5. Voittoon ajoi parivaljakko Ilkka Kilpimaa, Susanna Saarnisto, kokonaisajallaan 59.05. Heille minuutti 15 sekuntia jäi Jari Päivärinta, Ismo Muittari, ja luokan kolmanneksi kaasutteli Tarmo Kouhia, Urpo Jolkkonen, ja he hävisivät voittajalle minuutti 23 sekuntia. Luokan 6 voittoon ajoi Vesa Harjunen, Ari Noronen, ajallaan 57.31. 57.51 eli 20 sekuntia heille hävisi Juha Huovinen, Juhani Pelkonen, ja luokan kolmannen sijan saalisti Arto Juolahti, Harri Uotila, ja he jäivät voittajalle 43 sekuntia. Mika Harjapää, Olli Vuori voittivat luokan numero 7, kokonaisajallaan 58.13. Petri Kumpumäki, Marko Turunen ajoi toiseksi, häviten voittajalle 57 sekuntia. Luokan kolmanneksi kaasutteli Janne Mäkilä, Lassi Harala, ja he jäivät voittajasta 2 minuuttia 21 sekuntia.
Luokan 8 voitosta käytiin ankara kamppailu, ja se kamppailu päättyi Juha Auvisen, Maarit Suomen voitoksi. Heille vaivaisen sekunnin hävisi pari Antti Seppänen, Jukka Kiviharju. Luokan 3 ajoi Hannu Litjo, Esa Syrjälä, ja he jäivät voittajasta minuutti 32 sekuntia. Luokan 9 voittoon ajoi parivaljakko Jukka Koponen, Jukka Iivanainen kokonaisajallaan tunti 7 sekuntia. Heille 3 sekuntia hävisivät Veijo Korva, Ari Kankaalla, ja luokan 3 kaasutteli Jyrki Leino, Jarmo Leino, ja he hävisivät voittajalle 33 sekuntia. Kymppiluokan voitti Mika Utria, Kimmo Jalava kokonaisajallaan 59-39. Petri Karsikko, Ilkka Parhaniemi ajoi ajakseen tunti tasan, eli he hävisivät voittajalle 21 sekuntia. Ja luokan 3 Jukka Kainulainen, Reijo Stoll jäi voittajasta minuutti 26 sekuntia.
ohjat veti vielä.
Nyt siirrymme erikoiskokeelle 4, jossa tapahtui ja sattui kaikenlaista. Tämä peltovasuri koitui muun muassa Henri Hollon ja Marko Rämäsen kohtaloksi, joten ihastelkaa ja vihastelkaa toistenne tyylinäytteitä. No. Se juuri menikin mikään. Noin viiteen. Joo. Mikä se ulos on? Pilkkupoitus sanoo. 2, 3, 4. Se yksi kävi niin kokonaan. Niin, jos se on tien reunasta 5 metriä. Oliko se kaatunut ympäri? Tiedätkö mikä tää on? Vaikka se nyt on lankan ylittänyt. Niin, Sä pyörät koko ajan alaspäin. tiedätkö mikä tää on uusin tästä asiasta? Velillä on kriitti siitä. Jos se ylitetään, niin menee ilmasta ympäri katokautta, eikä kattos maahan, niin se on volt. Aikaa, sekkaan. Sitä sä vietti tässä koulun kärkänä, se vietti sen hetken. Se tuli kouluun. Ei mikään kaa. Ois ollut hyvä, kun ois kaatunut. Vittu autona tuli kuuva. Täytyy nähdä. Peruuta! Jumala, se on hienoa.
tiputtanut pikkusen. Pienen. Nyt tajus. Just heti kun käskettiin laittaa. Sanoin sulle. Ei muuta kuin mitä mä arvasin? Jyrki, mitä sä teit? Vesa Harjunen, Somerhalin yleiskilpailun voittaja voidaan nyt onnitella. Miten kilpailun kohdaltasi meni? No alku meni tauolle asti, meni todella hienosti, että oli maitti päällä ja ei mitään oharia. Oli yksi jarrutus, meni auto sammuun ja siinä kaikki. Ja tuossa tauon jälkeen pari pätkää meni silleen, että ei oikein oli sumua ja vähän epävarmaa muutenkin. Ja sitten tuossa viimeinen pätkä tuli hienosti, muuten ei mitään. Miten luontaisit Somerhalin teitä? Monet olit sanoneet, että tiet olivat erittäin liukkaat ja vaativa reitti. Tiet oli todella hieno ja sopii tolle kyllä mun autolle, Opelille kyllä todella hienosti, että mahtavaa. Sai isolla vaihteella mennä ja pitkiä liukuja ja 10-arvoiset tiet. No, viime kilpailusta oli tuloksena luokan 2 ja nyt tuli täydet SM-pisteet. Onko tavoitteena Suomen mestaruus? Ei sitä osaa sanoa, ei. Toinen kilpailu tässä voi tapahtua mitään vaan. No muuttaako tämä jatkosuunnitelmia? Ei millään tavalla, ei. On niin, budjetti on niin pieni, että ei. Kunhan kilpailu kerrallaan ja niin rahoitusta ensi kilpailuun ja niin edelleen, että kaikki on rahastakin. Ei muuta kuin onnea jatkoa. Kiitos.